Paskat. Aika pimeätä. Älä. Infrapunat. No niin. Kivempi. Tää on muuten vitun skärittävä place. Mitäköhän täältä mikä löytyy? toi oli? Mä en näe mitään. Toi Oikeesti. Aa. Ui Vittu. Mennään eteenpäin. Joo. Ei se voi olla ketään. Mitä? No mitä täällä olisi? Mikä vittu toi oli? Mikä se oli? Laitetaanks parempi valaistus? Älä enää laita punaista. Se on huono. Tai punasta. Ei. Ei punaista enää. Tää. Tämä. Ui. Se oli joku punainen säde. Älä vaan. Mut se on varmaan joku vitsi hullu lapsi. Vittu. Mikä vittu toi on? Mistä toi tulee? En mä tiedä. Ja kun tossa olisi jotain, mutta tää on vähän... Mennään. Toi on niin kaukana, mä en voi oikeesti nähdä tota. Ok, sulit se to. Joo, Okei. se on minä. Mennään hitaasti eteenpäin. Mikä vitsi toi oli? Mennään, tuolla on varmaan jotain. Tuolla vasemmalla puolella. Ei toi oo mikään. Kuten noi kaunajutut. Ui vitsi! Fuck! I'm gonna kill that teddy bear. What the fuck are you doing? Mitä vitsi teet?